tietysti lähellä sydäntä kaikessa, että se on kiitos Herralle, että saamme ylistää ja meidän tulee ylistää. Me ei koskaan ylistetä Herraa liikaa. Ei vaikka mentäisi katuja pitkin polvillaan, kädet ylöspäin ojennettuna loppuelämämme, me emme ylistä Herraa sittenkään vielä tarpeeksi. Mitä vielä haluaisit tai mitä odotat elämältä? Herra on ollut minua kohtaan niin kaikessa hyvää, että Herran toista tulemusta odotan. Ja taivas on uskoni määrä. Se on hyvä laulu kanssa. Matkalle en tahdo jäädä. Että se on se, että mikä Herra vaan kahtoo, että kaikessa tapahtukoon Herra sinun tahtosi. Sillä Herra ei taho meille muuta kuin pelkkää hyvää. Että jos joku meidän oma tahtomme mukainen asia ei mene lävitte, niin se ei ole meille hyödyksi. Vaan Herra tahtoo meille pelkkää hyvää ja Herra antaa meille vain pelkkää hyvää. Mitä meidän taivastie ja taivasosuus vaatii. Herra kasvattaa meitä taivasta varten. Ja se on tärkeintä, että Herran tahto tapahtuu. Jo muistamme Getsemanissa, kun Herramme rukoili, että Isä, ota pois minulta tämä malja, mutta ei niin kuin minä tahdon, vaan niin kuin sinä tahdot. Että Herrammekin pyyti vain Isän tahdon tapahtumista. Ja Herramme oli maailmassa täyttämässä Isän tahtoa. Synnittömänä ja syyttömänä kärsi meidän puolestamme Golgatan ristillä. Kiitos, ylistys ja kunnia Isälle, Pojalle ja Pyhälle Hengelle. Kenen Raamatun henkilö tahtoisin tavata? No tietenkin Herramme Jeesuksen Kristuksen olisi, siinä se olisi. Kyllä, ja Paavali kaikkinen näinen kirjeineen, mitä Paavalilla on, olisi mielenkiintoinen ja tavata. Ja kyllä oikeastaan olisi kaikki Uuden testamentin henkilöt, nämä kirjeiden kirjoittajat, evankeliumin Matteus, Markus, Luukas ja Johannes ja Paavalilta Pietari ja kaikki nämä. Kyllä ne olisi kaikki mielenkiintoisia tavata. Mitä haluaisit sanoa niille, jotka eivät ole ottaneet vielä Jeesusta Kristusta elämäänsä, eivätkä ole tehneet uskon ratkaisua? Mitä niille voisi sanoa? Muuta kuin, että ottakaa Herra elämäänne, pyytäkää Herraa elämään. Ei te saa sitä otettua Herraa elämään, vaan pyytäkää, että Herra tulisi ja ottaisi teidät. Ei koskaan voi sitten sanoa sitä, että uskovan tie ajallisesti, maailmallisesti on helppo. Ei, se ei ole helppo, se on kuitenkin kilvottelua ja valvomista, itsensä nuhtelemista siinä mielessä, että käännytään Herran puoleen heti, kun on huomattu, että tehty jotain Herran tahon vastasta. Ja meidän tulee kääntyä ja kilvoitella jatkuvasti. Mutta senkin mä sanon, että ei uskovan tarvitse luopua mistään. Herra laittaa asiat vaan tärkeysjärjestykseen. Ja silloin ei näitä ajallisia rientoja, ei ajallisia himoja, ei nämä ole tärkeitä. Että ne jää pois, ei niitä kaikkia meiltä ole kielletty, mutta ne Herra laittaa asiat tärkeysjärjestykseen, niin silloin ne jää pois. Ja asiat muuttuvat, asioiden arvo muuttuu. Kiitos Herralle.